viime vuosina me ollaan erikoistuttu, ihastuttu, jääty koukkuun salaatteihin. Meillä on valtavasti erimerkkisiä salaatteja. Saadaan siementoimittajilta näytteitä, siksi olemme joutuneet keksimään näitä nimiä. Kaupassa Salanova nimellä myytävät salaatit on meillä mörköjä tai hemuleita. Ja mikäs tää on? Puutarhurin unelmia tai puutarhurin rouvan unelmia, mutta kaupassa myydään vihreinä ja punaisina makeina salaatteina. Edelleen kaikki nämä vuodet, niin kaikista eniten me myydään jääsalaattia, joka on sitten semmoinen rapsakka ja säilyvä, ihmisellä on se mielikuva. Mutta edelleen on mukana myös ihan näitä perinteisiä jäävuorisalaatteja, keräsalaatteja ja muita, että niitäkään ei ole unohdettu. Ehkä tässä sinkkarisalatissa siitä on yhdistetty näitä tämmöisiä vanhoja tämmöiseen uuteen vuoteen. Eli mistä se inkkarisalaatti, mikä lajike se? Onko se joku, oliko siinä jää ja... Ei, Rooman salaatti ja jäävuorisalaatti samassa paketissa.